Mikä meininki? Hyvä meininki. Ensimmäinen nousu takana. Heti on mehu pois. Sääskiä on ihan tarpeeksi. Se on kumma hyvä merkki. Rinkat painaa aika paljon. Rinkat painaa. Taimen vieressä. Taimen vieressä. Se olisi vajaa 5 kilometriä eka etappi. Hapottaa. Hapottaa ihan vituusti. Kävelty on. Jokia ei ole edes nähty. Persejumisa. Siltta pystyy. Huomenna saa nukkua niin pitkän kuin haluaa. Mä oon pienen huomenna vielä sajeet. Olisiko hyvä panos, jos voittaja saa heittää ensimmäiselle pintavalle taimenelle? Se voisi olla. Taikö olla paras 5, 3 voittoa? Saattaa mennä hetki. Paras 3, 2 voitolla. Vaikka. Päivää on vaellettu ja vieläkään ei ole kalastettu. Eilen tuli 200 äijää vastaan ja kanooteilla. Just kun saatiin tähän jäähän leirin, niin eiköhän sille 200 kanoottimiestä tullut. Ja onneksi ne jatko matkaa alaspäin. En jotakin kaloja saanut, mutta kuulosti, että vähän hiljaista. Ilmeisesti olivat myös mavolla pyytäneet, niin en tiedä mitä miehiä ne oli. Ja missä kohta lähdetään pyytämään. Aika kylmää tosiaan on ja tuulee ja vettä sattaa. Vettä vähän sajelee. Kylmää. Jospa se tästä. Jospa se tästä. Paksumpaa taksia. Uusille mestareille alemmas. Hyvän näköisiä niskoja ja hyvää nivaa. Saa alempana tuossa hyvän näköinen loppuliin. Vähän jänskettä. Aika alkanut taiminen pintamaan. Niin otti. Jättis. Mitä sulla kävi aikaisemmin siinä? Se isompi kala tuossa lähellä rantaa. Ja se katko tärpistä siimat. Ja sitten heitin tuonne melkein vastarannalle, niin vanaa tuli sieltä. Parin metrin päästä. Ja haki pois. Haki pois. Yep.
Niskalla on kaloja. Joo. Ison kiveen eestä. Ajattelin, että onko liian pieni perho, mutta ei.